Hieman sinne kuvaruudun toiselle puolelle. Toivon mukaan ääni kuuluu ja kuva näkyy. Ja jos et ole aikaisemmin näiden omien live-lähetysteni pariin päätynyt, niin voisin aivan ensimmäisenä ensin esitellä itseni, eli minun nimeni on Reija Lammi ja minä olen Sydämen saaka -konseptin luoja, kehittelijä ja tutkija. Ja tällä videolla halusin tuoda lisää ajatuksia esiin meidän omasta hengityksestämme ja erityisesti siitä, mitä olen oppinut tuolla Soma Breathe-yhteisössä omasta hengityksestämme ja siitä, miten voimme vaikuttaa siihen oman hengityksemme kulkuun. Ja ennen kuin menen näihin erilaisiin hengitystekniikoihin ja ennen kuin näytän teille, että mitä nämä erilaiset hengitystekniikat tarkoittaa ja miten ne vaikuttaa siihen meidän fysiologiaan, niin haluaisin aivan ensimmäisenä tuoda ajatuksen siihen, miten voimme katsoa sitä meidän omaa hengitystämme hieman kuin kahdesta eri näkökulmasta. Ja yksi näkökulma siihen omaan hengitykseemme on tämmöinen omasta hengityksestämme tietoisena oleminen. Eli se, että tulemme tietoiseksi siitä, että miten ylipäätään hengitämme. Ja tämä tarkoittaa vain sitä oman hengityksen tarkkailua, oman hengityksen tiedostamista ja tulemista tietoiseksi siitä omasta hengityksestä, että miten se kulkeutuu sinne omaan kehomme sisään ja omasta kehostamme jälleen ulos. Ja tosiaan tervetuloa mukaan kuuntelemaan vaan tätä live-lähetystä ja tosiaan tämän videon aiheena on oma hengityksemme ja tuon esiin hieman tämmöisiä erilaisia hengitystekniikoita ja miten ne vaikuttavat meidän omaan fysiologiaan. Ja ensimmäinen katsaus tähän meidän omaan hengitykseen on tosiaan se, että me tulemme tietoiseksi siitä, miten me hengitämme silloin kun emme mitenkään vaikuta siihen omaan hengitykseemme, vaan ainoastaan, pieni hetki, laitetaan tämä äänet pois päältä, niin se ei kuulu sinne päähän noi tietokoneilmoitukset. Eli ensimmäinen tapa on se, että me tulemme tietoiseksi siitä omasta hengityksestämme ja tulemme tietoiseksi siitä, että me ylipäätänsä hengitämme, koska hengitys tapahtuu meille hyvin automaattisesti, emmekä juurikaan usein kiinnitä huomiota siihen meidän hengitykseemme, vaan se hengitys hengittää puolestamme niin sanotusti ja näin ollen oma hengityksemme on yksi osa tämmöistä meidän autonomista toimintoa tässä fyysisessä kehossa, eikä meidän tarvitse koko ajan niin sanotusti huolehtia siitä, että miten me ylipäätään hengitämme, vaan tavallaan se oma hengityksemme kulkeutuu automaattisesti ja meidän aivoissa olevat erilaiset reseptorit pitävät huolen siitä, että me reagoimme siihen, jos meille rupeaa tulemaan happivajetta ja näin ollen se automaattisesti saa tämmöinen aivovastike meidät ottamaan joko lisää henkeä sisään tai hengittämään nopeammin tai hengittämään hitaammin.
Näin ollen emme useinkaan ole kovinkaan tietoisia siitä meidän omasta hengitystavasta, vaan enemmänkin hengitämme vaan sen mukaan, miten osallistumme omaan elämäämme. Ja jos oma elämämme on hirveän kiireistä ja stressaantunutta, niin tuolloin usein hengitämme paljon nopeammin ja paljon pintapuolisemmin. Ja taas ne hetket elämästämme, kun voimme kokea semmoista ihanaa levollista olotilaa ja lepäämme ja nautimme ja olemme hyvässä seurassa ja nauramme vapautuneesti, niin usein tuolloin, silloin kun meillä ei ole kiire mihinkään, niin usein tuolloin se meidän oma hengityksemme on paljon syvempää ja paljon hitaampaa. Ja tuo oma hengityksemme rytmi vaikuttaa todella vahvasti myös siihen meidän oman sydämemme sykkeeseen ja näin ollen myös siihen meidän omaan hermostoomme, autonomiseen hermostoon, joka joko saa sen meidän oman hermostomme aktivoitumaan ja toimimaan todella aktiivisesti, tai jos se meidän sydämen sykkeemme rentoutuu, niin silloin automaattisesti myös oma hermostomme rentoutuu. Ja silloin, kun oma hermostomme rentoutuu, niin se tarkoittaa sitä, että aivan kaikki toiminnot omassa kehossamme rauhoittuvat. Ja näin ollen se oma fyysinen kehomme silloin, kun se on semmoisessa tietyssä rauhoittuneessa tilassa, niin silloin se fyysinen keho pääsee myös korjaamaan itseään ja tasapainottamaan itseään ja palauttamaan sitä omaa fyysistä kehoa niistä kaikista valtavista stressitiloista tai ponnistuksista, joita olemme kenties käyneet läpi omassa elämässämme. Ja tämä on siis tällainen yksi katsontakanta tähän hengitykseen. Se, että tulisimme vaan tietoiseksi siitä, että miten ylipäätään hengitämme omassa arjessamme ja miten se hengityksemme kulkeutuu erilaisissa tilanteissa ja erilaisissa hetkissä päiväämme. Ja ainoastaan tulemalla tietoiseksi siitä, miten se hengityksemme kulkeutuu täällä fyysisessä kehossa, niin pystymme tekemään jo todella paljon erilaisia arviointeja siitä, että miten hengitämme omassa elämässämme ja miten tuo hengitys palvelee meitä omassa arjessamme. Ja tuon esiin sitten tässä ihan videon loppupuolella sen, että miten voit hyvin helpolla tavalla testata sitä omaa lepohengitystäsi ja katsoa, että mille asteikolle se oma hengityksesi määräytyy. Ja toinen tapa, millä voimme sitten lähteä katsomaan sitä omaa hengitystämme, on tämmöinen aktiivinen, hyvin tietoinen tapa, jolla vaikutamme siihen omaan hengitykseemme. Eli hengitys, vaikka se on hyvin autonominen meidän omassa kehossa ja se tapahtuu hyvin automaattisesti, niin hengitys on yksi sellainen asia, johon me voimme myös vaikuttaa itse ja meillä on kyky kontrolloida omaa hengitystämme. Ja tällä tavoin halutessa me voimme alkaa tietoisesti manipuloimaan sitä omaa hengitystämme, joko rauhoittain sitä omaa hengitystämme tai aktivoiden sitä omaa hengitystämme, riippuen siitä, mitä juuri tuolla hetkellä haemme sille omalle kehollemme. Tarviiko se meidän keho enemmän rentoutusta ja tasapainotusta ja rauhoittumista, vai kaipaisiko se meidän keho enemmän sellaista aktiivisuutta ja energiapuustausta ja lisää sitä happea sinne meidän omaan kehoon. Ja näin ollen siirrymme siitä
tietoisesta oman hengityksemme seuraajasta ja tarkkailijasta. Me siirrymme semmoisen aktiiviseen hengityksen manipuloijan rooliin. Ja tällä tavoin meille tulee kyky vaikuttaa siihen meidän omaan hengitykseemme ja sen oman hengityksemme kautta omaan fysiologiaamme, oman sydämemme sykkeeseen, oman autonomisen hermoston tilaan ja autonomisen hermoston tilan kautta kaikkiin mahdollisiin toimintoihin omassa elimistössämme. Ja pahoittelut. Ja tämä tarkoittaa sitä, että mikä ikinä tilanne sinulla onkaan tällä hetkellä siellä omassa kehossasi, vaikka oma elimistösi olisi minkälaisessa ylikierrostilassa, niin hyvin rauhallisella, tietyn rytmisellä hengityksellä ei mene kauaakaan, kun pystyt rentouttamaan aivan täysin sen oman kehosi. Ja tämä tapahtuu ihan muutamissa minuuteissa. Sinun ei tarvitse tehdä tuntikaupalla tällaista tietynlaista rytmistä hengitystä, vaan se muutos fyysiseen kehoon tapahtuu ihan muutamissa minuuteissa. Ja näin ollen sinulla on hyvin vahva työkalu, jolla pystyt vaikuttamaan siihen oman kehosi sisäiseen olotilaan. Ja samalla tavalla, jos olet hieman alavireinen, etkä oikein meinaa löytää mistään itsellesi virtaa lisää, niin tietynlaisella hengitysrytmillä sinä pystyt aktivoimaan sen sinun oman kehosi vireystilan ja saat itsellesi näin tietynlaisella hengitysrytmillä puustattua itsellesi lisää energiaa. Ja tällä tavoin, mitä haluan tuoda tässä esiin, niin tällä tavoin sinulla on kyky vaikuttaa sinun omaan olotilaasi, sinun omaan hyvinvointiisi, sinun omaan mielen vireyteesi, kehon vireyteen tai rentouteen, jos kaipaat itsellesi semmoista todellista syvärentoutusta, niin tällä tavoin pystyt myös puustamaan sitä omaa hyvin syvää rentoutusta itsellesi. Ja kaikki tämä, jos ajatellaan, että sinä ainoastaan kontrolloit itse omaa hengitystäsi, niin kaikki tämä täysin ilmaiseksi. Kaikki tämä oman fysiologiasi kontrolloiminen ja tasapainottaminen ja rauhoittaminen tai energisointi tapahtuu yksinkertaisesti ja ainoastaan oman hengityksesi kautta. Ja ainoastaan vaikuttamalla siihen, että miten ja millaisessa rytmissä sinä hengität. Ja halusin ottaa esiin nyt muutamia tällaisia ajatuksia. Olen laittanut tähän ihan paperille ylös teille esimerkiksi sen, millaisia erilaisia rytmejä voit hyödyntää omassa elämässäsi oman hengityksesi kanssa. Ja näitä kannattaa itsekseen testailla, niin pääset parhaiten näkemään sitten, että millaisia vaikutuksia niillä on sinun siihen omaan fyysiseen olemukseesi ja vireystilaasi. Ja se, minkä vuoksi kerron näitä jo hieman kuin etukäteen näitä asioita, niin haluaisin, että teillä olisi jonkinlainen perusajatus ja perusymmärrys jo siitä, mitä näillä rytmisillä hengitystekniikoilla tarkoitetaan sitten, kun viimein lähden vetämään näitä tämmöisiä ihania hengityssessioita sitten tulevaisuudessa ihmisille. Eli
Jos ajatellaan tämmöistä pientä taulukkoa, tämä saattaa tällä hetkellä näyttää hieman mystiseltä, mutta on sanottu näin, että tällainen hyvin terapeuttinen hengitystapa, joka on fyysiselle keholle ja mielelle todella terapeuttista, niin se menee johonkin näiden kahden välimaastoon. Eli sanotaan, että jos hengitämme 4 henkäyksestä 8 henkäykseen minuutissa, niin näitä voidaan sanoa, tällaista hengitysrytmiä arjessa voidaan sanoa todella terapeuttiseksi rytmiksi. Ja jos et ole katsonut tuota aikaisempaa hengitysvideota tästä POLT-tekniikasta, niin voin vaikka linkitä sen vielä myöhemmin tähän tämän videon alapuolelle, niin pääset katsomaan senkin videon sitten vielä perään. Ja, tai mahdollisesti muistuttamaan itseäsi, että mitä siinä videolla kerrottiinkaan. Eli tosiaan tällainen rytmi, eli 4-8 hengitystä minuutissa pidetään tällaisena todella terapeuttisena hengitysrytminä, fyysiselle keholle todella terapeuttisena hengitysrytminä, jolloin me pystytään vaikuttamaan todella syvillä tavoilla jo siihen meidän fysiologiaan ja meidän mielentilaan ja tunnetiloihin ja ihan siihen perusfysiologiaan, biokemiallisiin reaktioihin siellä fyysisen kehon sisällä. Normaali hengitystapa arjessa liikkuu jossain 10 ja 20 hengityksen välillä. Ja tämä on jo todella tämmöinen aktiivinen hengitystapa. Ja usein tästä puhutaankin jo, että meidän keho on hieman kuin tämmöisessä ylivirittyneessä tilassa, tämmöisessä taistele- ja pakenetilassa. Ja näin ollen tällaisella hyvin nopealla hengitysrytmillä me pidämme sitä omaa fyysistä kehoamme hieman kuin koko ajan stressitilassa. Ja näin ollen, jos ajatellaan tätä Soma Breathe-tekniikkaa, johon tulette varmaan tutustumaan tässä vielä vuosien myötä sitten enemmänkin, niin yksi heidän tämmöinen perushengitysrytmiinsä, jolla yleensä lähdetään hieman kuin rauhoittamaan sitä hengitysrytmiä, niin se yleensä alkaa tällä ensimmäisellä hengitysrytmillä, jossa hengitämme sisään 2 sekuntia ja hengitämme ulos 4 sekuntia ja jatkamme tätä rytmiä koko ajan. Eli sisään 2, ulos 2, 3, 4. Sisään 2, ulos 2, 3, 4. Ja silloin kun me hengitetään tätä rytmiä, 6 sekuntia tällaista vaihtovuoroista hengitystä, niin silloin päädymme hengittämään 10 kertaa minuutissa. Ja tämä on todellakin tällainen, millä saamme tuotua sen hengityksen jo tällaiseen hieman rauhoittuneempaan tilaan sieltä meidän hyvin aktiivisesta arkihengittämisestä. Jo tämä pelkästään harjoittelemalla tätä 2-4 rytmiä, jossa sisään hengitetään 2 sekuntia ja ulos hengitetään 4 sekuntia. Jo pelkästään tällä sinä pystyt saamaan sen oman kehosi rauhoittumaan siihen tarvittamaan semmoiseen levolliseen tilaan. Silloin kun siirrymme 4-4 rytmiin,
Eli silloin sisään hengitämme 4 sekuntia ja ulos hengitämme 4 sekuntia. Niin silloin hengitämme noin 7,5 kertaa minuutissa. Ja tästä rytmistä 4/4 puhutaan, että se antaa meille semmoisen täydellisen tasapainon rytmin sinne meidän sydämeen, jolloin hengitämme yhtä pitkään sisään kuin uloskin. Ja tällä rytmillä pääsemme saamaan jo todella semmoisen tasapainoisen tilan sinne meidän omaan kehoomme ja meidän mieli rauhoittuu, meidän sydämenlyönti rauhoittuu ja meidän keho alkaa vapautumaan semmoista turhista kireyksistä. Ja mitä pitempään vaan jatkamme tämmöistä tietoista rytmistä hengitystä 4 sisään ja 4 ulos laskien, niin ei mene kauaakaan, kun pääsemme sen oman kehomme kanssa jo todella rentoutuneeseen tilaan. Ja puhutaan englanniksi tämmöisestä heart coherence, eli tämmöisestä hyvin, en tiedä miten sen sanoisi, mikä olisi se suomenkielinen sana sille, se, että sinä olet täydellisessä symbioosissa sen oman sisään- ja uloshengityksesi kanssa. Ja tällöin sinä olet myös yhdistynyt semmoiseen tietynlaiseen ihanaan elämän levolliseen rytmiin, jolloin sinun ei tarvitse kiirehtiä mihinkään, eikä sinun tarvitse saavuttaa mitään, vaan hyvin tasapainoisesti annat ulos yhtä paljon kuin otat sisäänkin sitä henkeä. Ja sitten kun lähdemme tähän 4/8 rytmiin, joka on minuutissa noin 5 henkäystä, niin tällä pääsemme jo sitten todella todella syviin rentoutustiloihin, ja tämä rytmi alkaa olemaan jo todella terapeuttista. Silloin pääsemme itsemme kanssa tämmöiseen hyvin syvään meditatiiviseen tilaan, jossa se uloshengitys on tuplasti pitempi kuin se sisäänhengitys. Ja aina silloin, kun uloshengityksemme on paljon pitempi kuin se sisäänhengityksemme, niin se tarkoittaa sitä, että me samalla rentoutamme meidän hermostoa. Eli sisäänhengitys tarkoittaa sitä, että meidän kehomme aktivoituu, koska meidän kehomme saa happea lisää, ja se tuo näin sanotusti lisää elämää sinne meidän fyysiseen kehoon sisään. Ja silloin, kun ulos hengitämme tämmöisellä pitemmällä rytmillä, niin se tarkoittaa sitä, että me vapautamme sitä elämää takaisinpäin, ja niin sanotusti annamme sille kehollemme luvan rentoutua hieman pidemmän ajan. Se, mitä täällä hengitämme yhtä tämmöistä vuorovaikutteista hengitystä sisään ja ulos yhtä pitkillä hengityksillä, niin tässä 4/8 rytmissä se rytmi menee sisään ja sitten pitemmän ajan ulos. Sisään ja pitemmän ajan ulos. Sisään ja pidemmän ajan ulos. Ja tällä hengitysrytmillä me pääsemme todella, todella syvään meditatiiviseen tilaan ihan muutamissa sekunneissa. Ja hyvin monesti ainakin itse, kun olen päätynyt tekemään tätä 4/8 rytmiä, niin mitä rentoutuneemmaksi alat tulemaan, niin sitä pidemmäksi tai sitä suuremmaksi tämä luku alkaa
menemään. Eli saatat huomata, että vaikka lasket sitä sisäänhengitystä 4 sekuntia sisäänpäin, niin ulos hengittäessä yhtäkkiä toi hengityksesi haluakin venyä sinne 10 sekuntiin. Seuraava kierroksella se saattaa venyä 12 sekuntiin, joskus jopa siitä eteenpäin 14-16 sekuntiin. Ja parhaimmillaan olen päässyt 22 sekuntiin uloshengityksen kanssa ilman minkäänlaista pakotusta. Tämä usein tapahtuu hyvin automaattisesti silloin, kun lähdet vain tietoisesti tekemään tämmöistä rytmistä hengitystä itsesi kanssa. Ja jos ajatellaan, että 4 plus se 22 sekuntia, niin se rupeaa olemaan jo lähemmäs 30 sekuntia. Eli se tarkoittaa sitä, että sinä hengität ainoastaan 2 kertaa minuutin aikana. Ja tämä on jo semmoinen, semmoinen tila, jossa pääsee tapahtumaan jo melkein ihmeitä omalle kehollesi, koska se vie sinut melkein semmoiseen unen tapaiseen tilaan, jossa kehosi saa semmoisen täydellisen irtipäästön kaikista semmoisista pakotetuista toiminnoista siellä omassa kehossasi. Ja tällaisella hyvin rentouttavalla, rytmisellä hengitystavalla pääset rentouttamaan sen sinun parasympaattisen hermoston todella täydellisesti. Ja tällaisen hengittämisen jälkeen sinä oletkin melkein semmoisessa euforisessa tilassa, koska se antaa meille niin semmoisen levollisen olotilan. Ja sitten aivan viimeisenä tähän soma breathe-tekniikkaan, eli tähän soma-hengitystekniikkaan, siihen liittyy tällainen energisoiva 2/2 hengitys, jossa lähdemme hakemaan aktiivisesti sitä energiaa lisää sinne kehoomme. Ja tämä on sellainen hengitysrytmi, mitä voidaan puhua tämmöiseksi jopa niin kuin hyperventilaatioksi. Eli silloin tarkoitus on hakeakin niin kuin sitä sellaista tietynlaista toisenlaista euforista olotilaa kehoomme, joka aktivoi sitten sellaisia erilaisia aivojen osia tai aivojen kemioita tuolla aivoissamme, jotka mahdollistaa meille sitten semmoisen laajemman kyvyn ajatella asioita. Se tuo enemmän energiaa ja happea sinne meidän aivoillemme ja tällä tavoin meidän on mahdollisuus päästä tällaisiin tietynlaisiin, miten sen sanoisi hienosti, meidän on mahdollisuus päästä sellaisiin tiloihin, joka avaa sitä meidän tietoisuuttamme. Ja näin ollen meidän on mahdollisuus päästä niin kuin lähemmäksi sitä tietynlaista euforista tilaa, tietynlaista psykedeellistä tilaa, joka avaa sitä meidän tietoisuuttamme yhä laajemmaksi. Mutta tässä 2/2 rytmissä yleensä saa olla hyvin tietoinen ihan pieni hetki. Katsotaanpa täältä sanoa, että akku on vähissä. No, täällä on ainakin pahoittelut tästä. Ainakin täällä näyttää olevan kaikki kunnossa. Eli jatketaan niin kauan kuin vielä vaan tietokone pysyy päällä. Eli tosiaan tämä 2/2 rytmi tekee meidän kehoon tämmöisen hyvin euforisen olon. Ja tosiaan tätä ei yleensä tuolla hengityssessioissa ja rytmisessä hengityksessä hirveän paljon tarvitse
käydä läpi. Puhutaan muutamien minuuttien tämmöisestä loppupuustauksesta, jolloin haetaan siihen meidän hengityskokemukseen vieläkin suurempi semmoinen lataus, tämmöistä euforiaa. Usein juuri ennen kuin lähdemme sitten tämmöiseen hengitys. Hei vaan sinne kuvaruutujen toiselle puolelle. Pahoittelut tuosta pienestä katkeamisesta. Katsotaan, pääsenkö sitten myöhemmin yhdistämään nämä videot vielä yhteen. Ja harmi, että tämä live-lähetys tuosta pätkäisi. En huomannut, että tuolla oli johdoissa pieni löysyys, niin sen takia sitten toi akku pääsi lopahtamaan. Se ei ollut yhdistettynä tuohon laitteeseen kunnolla kiinni. Ja katsotaan, voi vaikka ihan pienen toven odotella, että katsojat pääsee uudestaansa mukaan ja voidaan jatkaa sitten ihan pieni tovi vielä siitä, mihin äsken jäätiin. Eli tosiaan tämän videon aiheena, tai edellisenkin live-lähetyksen aiheena oli tämä meidän soma-hengitystekniikka ja tämmöinen tietynlainen rytminen hengittäminen ja mitä kaikkia hyötyä tuosta rytmisestä hengityksestä on sitten itsellesi. Ja pääsimme tosiaan hieman jo käymään läpi tällaista pientä taulukkoa, miten me voimme itse vaikuttaa siihen meidän omaan rytmiseen hengitykseemme. Ja pääsimme ihan tänne alimpaan saakka, ennen kuin sitten tietokoneestani meni akku. Ja toivon mukaan pääsen sitten jälkikäteen vielä yhdistämään nämä kaksi videota. Katsotaan miten sen kanssa käy. Tai sitten laitan ne tänne YouTubeen vaan kahtena eri videona. Toivon mukaan pääsette vielä mukaan tähän ja nettiyhteys toivon mukaan nyt sitten pysyy loppuun asti päällä. Ja jos jatketaan tuosta edellisestä videosta tätä viimeistä rytmistä hengitystä, josta puhuin, että se aktivoi ja puustaa sitä meidän omaa hengitystämme ja antaa meille semmoista ekstra energiaa ja oikein ajoitettuna ja oikein tehtynä se avaa sitä meidän omaa tietoisuuttamme yhä laajemmalle ja aktivoi tietynlaisia kemiallisia aineosia meidän aivoistamme, joka mahdollistaa sen semmoisen paljon eteerisemmän ajatustavan ja ajatteluprosessoinnin. Niin tällainen hyvin aktiivinen hengitysrytmi, jossa hengitetään 2 sekuntia sisään ja 2 ulos. Eli sisään 2, ulos 2, sisään 2, ulos 2, sisään 2, ulos 2, sisään 2, ulos 2. Eli puhutaan tämmöistä hyvin nopeasta tavasta hengittää. Ja niin kuin huomaatkin täällä, niin toi hengitysrytmi tulee olemaan noin 15 hengitystä minuutissa tällä tavalla. Ja niin kuin alussa jo kerroin, niin kaikki, jotka menevät yli tuon 10 kertaa minuutissa, niin voidaan puhua tämmöisestä hieman kuin ylihengittämisestä. Ja jos meidän hengitys on koko ajan siellä korkeammissa luvuissa kuin 10 hengitystä minuutissa, niin silloin voidaan sanoa, että meidän elimistö on hieman kuin koko ajan tietynlaisessa stressitilassa. Ja lupasin tuoda teille hieman ajatusta siitä, että miten voitte
itse testata, että millainen hengitysrytmi teillä on levossa, tai halutessa voitte vaikka testata sitten joskus, esimerkiksi kun teillä on päällä jokin jännitystila tai pelkotila tai jokin tällainen, joka saa sen teidän sydämenne sykkimään hieman lujempaa. Niin tätä varten te ette tarvitse mitään muuta kuin jälleen kerran esimerkiksi puhelimestanne sen sekuntikellon. Ja kun otatte tuon sekuntikellon itselleni esiin, niin kun laitatte sen päälle, niin yrittäkää hengittää mahdollisimman normaalisti tuon minuutin ajan. Ja laskette vaikka sormillanne, että kuinka monta hengitystä otatte sisään. Eli silloin kun hengitätte sisään ja ulos, niin tämä lasketaan yhdeksi hengitykseksi. Eli yhteen henkäykseen sisältyy aina se sisäänhengitys ja uloshengitys. Ja näin ollen, kun sinulla on se sekuntikello ja pystyt katsomaan, että montako henkäystä kerkeät vetämään sen yhden minuutin aikana, niin tämä antaa sinulle hieman sitä osviittaa, että millaisella tasolla se sinun oma hengityksesi on juuri tällä hetkellä tai juuri sillä hetkellä. Ja tämä on todella hyvä tehdä niin täydellisessä lepotilassa kuin myös sitten sillä, että vaikka keskellä päivää tunnet, että sinua vähän hengästyttää, vaikka et ole varsinaisesti mitenkään urheillut, vaan saattaa olla ihan, että olet tehnyt jotain työtehtävää, joka on saanut sinut hieman kuin hermostuneeksi. Ja sitten kun otat tämmöisen yhden minuutin ja lasket, jotta kuinka monta henkäystä sinulla tulee sen minuutin sisällä, ilman että millään tavoin yrität manipuloida sitä omaa hengitystäsi, vaan ainoastaan seuraat tuon minuutin ajan sitä määrää, että kuinka monta henkäystä kerkeät sen minuutin aikana ottamaan. Niin tämä antaa sinulle hyvin hyvän ja tarkan mittarin sille, millaisessa olotilassa se sinun oma hengityksesi on juuri tuolla hetkellä. Itse tein tämän testin eilen illalla ja olin melko rauhoittuneessa tilassa. En ollut tehnyt erityisesti mitään sen suurempia ponnisteluja siihen testauksen alle. Ja aivan ensimmäisenä hetken aikaa ylipäätänsä kuuntelin sitä omaa hengitystäni, että onko se levollinen vai onko se hieman tämmöinen aktiivinen hengitys. Ja omasta mielestäni minusta tuntui, että minä hengitin aika levollisesti. Mutta tuon minuutin aikana minä sain henkäyksien luvuksi 13, joka on jo aika lähellä tätä hyvin aktiivista hengitystapaa. Ja tämä kertoi minulle heti sen, että vaikka näennäisesti minusta tuntui siltä, että minä olen hyvin levollisessa tilassa, niin joka tapauksessa se, mitä kehoni sisällä tapahtui, niin minä hengitin aika aktiivisesti. Eli voisi sanoa näin, että vaikka minusta tuntui, että minä olin aika levollisessa tilassa ja hyvin rauhallisesti istuin aloillani, niin kehoni sisäpuolella oli pieni stressitila. Ja niin kuin alussa kerroin, niin silloin kun pääsemme hengityksen kanssa siihen lukuun 10 hengitystä minuutissa tai sen alle, silloin kun se on siellä 4 ja 8 hengityksen välillä, niin silloin voimme puhua hyvin terapeuttisesta hengitystavasta. Ja kaikki, mitkä menee sen 10 yläpuolelle,
niin voidaan ajatella, että me hengitämme liian nopeasti. Ja silloin, kun meidän keho hengittää enemmän kuin sen 10 kertaa minuutissa, niin se tarkoittaa sitä, että se meidän oma hengityksemme aktivoi koko ajan sitä meidän hermostoamme. Ja se oma nopeampi hengityksemme viestii meidän hermostolle koko ajan, että sinä olet pakenemistilassa, sinun pitää valmistautua, olla valmiustilassa. Ja tämä tuo sinne kehoon semmoista tietynlaista kireyttä. Ja silloin, kun se meidän keho ja hermosto on tietynlaisessa valmiustilassa koko ajan, niin se silloin vie ylimääräiset toiminnot kehostamme tukkoon, koska me emme silloin, kun me olemme valmiustilassa lähdössä kovaan spurttiin, jos me viestimme omalle kehollemme, että me olemme juuri nyt kohta lähdössä kovaan spurttiin, niin kaikkien semmoisten tärkeiden elinten toiminnot hidastuu, koska me tarvitsemme sen ylimääräisen energian siihen kohta valmistautuvaan spurttilähtöön. Vaikka emme todellisuudessa olisikaan lähdössä mihinkään spurttiin, ja vaikka näennäisesti näyttäisi siltä, että olemme lepotilassa, niin tämä tietty hengitysrytmi, kuinka monta henkäystä hengität minuutin aikana, niin se kertoo sinulle tietynlaisen tilaston siitä, mitä siellä oman fyysisen kehosi sisällä todellisuudessa tapahtuu. Ja näin ollen, jos se sinun oma hengityksesi on todella aktiivista myös täydellisessä lepotilassa, niin se tarkoittaa sitä, että vain tulemalla tietoiseksi siitä, että se oma hengityksesi on liian aktiivista, sinä voit alkaa näillä erilaisilla rytmeillä, hengitysrytmeillä, voit alkaa vaikuttamaan tietoisesti siihen omaan hengitykseesi ja voit vaikuttaa siihen tietoisesti siihen oman fyysisen kehosi rauhoittumiseen ja sitä, että pystyt tuomaan sen tietynlaisen lepotilan sinne, myös sinne omaan fyysiseen kehoosi sisään. Vaikka sinusta saattaakin tuntua, että istut ihan rauhallisesti, mutta jos se sinun oma hengityksesi menee yli 10 kertaa minuutissa, niin se on sinulle suora merkki siitä, että sinun omassa kehossasi on stressitila. Vaikka se näennäisesti näyttäisi siltä, että sinä hengität todella rauhallisesti ja sinulla on tosi levollinen olotila. Ja tosiaan tällaiset pienet asiat halusin ottaa esiin tästä soma-hengitystekniikasta. Ja soma ei ole pelkästään tämmöistä rytmistä hengitystä, vaan siihen kuuluu lisänä tällainen rytminen musiikki, joka edesauttaa sitä tietynlaisessa rytmissä pysymistä. Siihen liittyy hyvin vahvasti erilaiset visualisaatiot, hieman kuin meditaation matkat, joita voidaan tehdä noiden rytmisten hengitysten myötä. Sinne kuuluu mukaan tämmöiset hengitysten pidätykset, joita harjoitellaan siellä rytmisten hengitysten seassa ja jotka tuovat sitten semmoista uudenlaista hyötyä fyysiselle keholle, ja tästä tulen sitten tuomaan lisää tietoa sitten myöhemminkin vielä teille. Ja nämä kaikki neljä, rytminen hengittäminen, ihan rytminen musiikki, jonka aikana hengitämme, mielikuvia ohjaavat visualisaatiot sekä tietynlaiset hengityspidätykset, niin nämä opettelemalla ja näihin tällaiseen teknikoihin sitoutumalla pystyt hyvin nopeasti luomaan omaa elämääsi aivan uudella tavalla eteenpäin.
Ja ainakin itse, kun olen tässä kevään myötä, kun olen lähtenyt tähän tietoisempaan hengitystyöhön, niin se oma luovuuteni on hieman kuin räjähtänyt auki. Ja se tietynlainen idearikkaus on puustaantunut todella voimakkaasti esiin ja se on aktivoitunut ja tuntuu, että jos aikaisemminkin itselleni on tullut paljon erilaisia uusia oivalluksia, niin nyt niitä tulee ihan jatkuvasti esiin. Ja tällä tavoin voisin sanoa, että olen päässyt sen oman henkilökohtaisen kehitykseni kanssa valtavia määriä askeleissa eteenpäin. Ja tulen kyllä jakamaan sitten tästä eteenpäinkin teille sitten lisää tietoa tästä hengittämisestä ja siitä, että miten se liittyy tähän minun omaan sydämen saakka symboliikkaan. Ja kun olen aikaisemminkin kertonut, niin tämä hengitysosio liittyy tähän meidän sydänkeskukseen ja se tulee mahdollistamaan meille todella mielenkiintoisia uusia asioita ja kunhan saan kaikki nämä asiat semmoiseen selkeään pakettiin, niin tulen tuomaan näitä kyllä teille sitten lisääkin esiin näitä ajatuksia. Mutta tällä pienellä tiedonannolla ja pahoittelut vielä kerran, että toi aikaisempi live-lähetys lupahti kesken, toivon mukaan pääsisin yhdistämään nämä kaksi videoa yhteen vielä sitten hetken päästä, ennen kuin saan nostettua ne uudelleen tuonne YouTubeen, mutta jos ei, niin sitten jaan ne tämmöisenä kahdessa eri osassa. Mutta toivon mukaan tämä antoi uusia ajatuksia ja uutta mietittävää ja testatkaa tuota pientä testiä itsenne kanssa, niin pääsette hieman käsiksi siihen, että millaisessa tilassa se teidän fyysinen kehonne on, jopa silloin, kun teissä tuntuu, että olette hyvin rauhoittunut. Tuntuuko, että silti se hengitys on paljon nopeampaa kuin mitä sen pitäisi olla? Ja näin ollen voisi sanoa, että siellä fyysisessä kehossa on hieman kuin tällainen pienesti voisi sanoa valheellinen rentoutustila. Eli sinusta voi tuntua levolliselta, mutta jos se oma hengityksesi on liian aktiivista ja pinnallista, niin sinä viestit siellä omalla hengitykselläsi pientä stressitilaa omalle kehollesi. Näillä ajatuksilla ja näillä viesteillä haluan toivottaa teille aivan ihanaa viikonlopun alkua ja palataan taas seuraavissa videoissa sitten uudelleen. Ei muuta kuin moikka! Kiitos Sanna, nähdään taas.